Kyllä. Kaikki heitetään. Hei, pistitkö vielä tuon kävelemään, niin mä otan videolle siitä. Joo, sekin. Jopas keulimma. Nyt kävelee pois tuolta. Tippu. Mahtikääpiö. Castlevania vitoseen tulee sitten kääpiöitä. Sinä saat olla konsulttina, että miten tehdään näitä koneita, niin... Eli kumpi pitäisi rientää vai? Niin kun minä itse mietin, että jos tekis Vanilin jälkeen Team Fortress 2, niin tästä tietenkin heavy seas. Tietysti siinä Xboxilla, sitten on Orange-boxilla. Järjestääkö liveen, niin ei päässyt pelaamaan Team Fortressia. Minäkin niinku vasta tammikuussa niinku, hei Steamilla on alennuspäivä, niin sitten ostin sieltä kahdella hetkellä niinku CSS, Team Fortress 2 ja Portal. Meidän uusi kamera on nyt meneekin ensikäytössä tässä. Se oli 20 tarjouksessa. Ja se on vasta Half-Life 2, Half-Life 2 episode 1 ja episode 2, Portaali ja Team Fortress. Niin no minä katsoin, että oli se Valve Compatible osto, kun siinäkin olisi niinku 90 tullut alennus. Minua oikein kiinnosti niinku Half-Life 2 no sen episodit, kun kiinnostaa enemmän tämmönen monipeliperäisyyttä. Ei Half-Life 2 oikein enää kiinnostunut, kun on parikymmentä kertaa läpi. Half-Life 2 jää vaan yksi Porkkana kuuluu hauska. Gravitmania on se. Taas kun peli ostetaan.